Sanotaanko jossain niin vai? Ihan siis joka yleistieto on siis. Ja se on mopokortti. Ja sä tiedät, että se hyvin täällä ei saa ajaa. Mä otan sun palokuvan. Ota vaan. Lähetän sen poliisille. Et sä hyödy siitä yhtään mitään, koska musta ei oo kuvaa, kun mä ajaisin täällä. Siinä on valot päällä. Ja sit lähet nyt sä tuon niin, mutta tää ei oo käynnissä yleensäkään. No, kato saat sit sen vastauksen. En mä saa sieltä yhtään mitään. Mikä sun älykkyysosamäärä on? En mä tiedä, mutta vaikka 2 kertois, niin kyllä alle 100 jäädään silti. Niin, ja se on kuule miinuksen puolella tosi pahasti. Tosi pahasti. Joo. Hyvät illanjatkot kuitenkin. Toivon, että jättäin puuta ja menee kaloa. Sitä samaa! Ei vittu. Kai mulla oli kamera päällä. Totta kai. Jaa! Ja että mun äiti löytää mut puun oksalta.